Eli ilmiöpohjainen oppiminen ja oppiminen osana elämää ja toisaalta sitten sosiaalisen median työkalut siinä ilmiöpohjaisen oppimisen apuna. Mä oon Aki Luostarinen eli ilmiöpedagogi tänä vuonna. Mä Tuomisen Milla, olen nyt tässä vuoden seuraillut aitiopaikalta ilmiöitä ja ilmiöiden evoluutiota ja nyt tässä tämän vuoden ensimmäisessä ilmiössä, joka on parhaillaan menossa, niin toimin vetäjänä. Eli meillä on tosiaan tässä tarkoitus puhua ilmiöpohjaisesta oppimisesta ja opiskelusta ylipäänsä. Ja sitten myös meillä on vähän semmoinen näkökulma, että minkälaisia uusia oppimisen kanavia, oppimisen välineitä voidaan hyödyntää ilmiöopiskelun yhteydessä. Ehkä liikkeelle voisi lähteä siitä semmoiselle, joka ei tunne ilmiöpohjaista oppimista tai tämmöistä ilmiölähestymistapaa siihen oppimiseen, niin voisi miettiä sitä, että perinteisesti me koulussa lähestytään jotakin asiaa, oli se sitten joku laajempi ilmiö tai niin kuin tässä meidän kuvassa se nyt on karttapallo eli maapallo, niin se asia tuodaan sen oppilaan eteen tavallaan joka oppiaineen näkökulmasta aina uudestaan ja aina niin kuin tavallaan näkökulma vaihtuu, mutta se sama asia tuodaan sille oppilaalle kerta toisensa jälkeen aina irrallisena ja katsotaan sitä vähän eri näkökulmasta. Ja se on se, mitä me tehdään nyt, kun meillä on tiukasti kursseihin sidottu tämmöinen perinteinen koulupohjainen oppiminen. Eli siinä suunta, huomatkaa, on eri aineiden opettajilta oppilaalle. Että tuossa ainelyhennelmän takana voi nähdä, että siellä seisoo se opettaja tavallaan sen aineensa kanssa. Kyllä. Tältä näyttää ilmiöpohjainen lähestymistapa. Eli siinä keskiössä on opiskelija itse ja opiskelijan oma aktiivinen toiminta, opiskelijan kiinnostuksen aiheet. Eli opiskelija lähtee itse lähestymään jotakin reaalimaailman ilmiötä omista lähtökohdistaan käsin ja siitä omasta kiinnostuksestaan käsin. Joo. Eli se on niin kuin se ilmiöajatus ja sitten siellä on vaan mukana. Siellä on toisaalta niin kuin se ilmiötoimijat, siellä on opiskelijoita, vetäjiä, asiantuntijoita, tavallaan toimii niin kuin semmoisena, ei mitään välttämättä tämmöisenä niin kuin kauhean ennalta strukturoituna joukkona, vaan tämmöisenä yhteistyötiiminä tavallaan. Oikeastaan vaan vetäjä ja pedagogi on aina etukäteen nimetty ja sitten asiantuntijoita tulee sekä omasta oppilaitoksesta että muista oppilaitoksista ja sitten esimerkiksi tiedemaailmasta. Eli meillä on hyvinkin erilaisia asiantuntijoita voi olla. Ja oman aiheensa tuntijoita, joilla on jonkinlaista semmoista niin kuin kokemusta siitä käsiteltävästä ilmiöstä jostain sen osa-alueesta. Ja sitten meillä on myös tuolla on sinisinä laatikoina meidän aineenopettajia, jotka myös toimii tavallaan asiantuntijoina ja sitten myös tavallaan sen, tai ei tavallaan, vaan toimiikin sen opiskelun tukena siitä oman aineensa lähtökohdista, mutta niin, että se ei tule opettajalta opiskelijalle, vaan toisinpäin. Ja sitten jos nämä vetäjä ja pedagogi kuulostaa nyt joillekulle oudoilta, niin vetäjän rooli on tavallaan vähän tämmöinen koordinaattori. Koordinaattori, projektin vetäjä, eli huolehtii käytännön järjestelyistä ja siitä ilmiön kokonaisuudesta, ja pedagogi on se, joka auttaa sitä opiskelijaa löytämään ne aineenopettajat sitten tavallaan sen oman. Niin, että sieltä muodostuu jotain sellaisia oppiaineiden sisältökokonaisuuksia sitten siitä opiskelijan omasta työstä, mitä opiskelija tekee. Mutta roolit sekoittuvat, ne on tässä sekoittunut sujuvasti koko alkusyksyn. Ja tosiaan, mitä nyt tuossa äskenkin tuli, joku kuvaa katsottiin, niin ilmiöpohjainen oppiminen perustuu siihen ensinnäkin, että se on niin kuin opiskelijan kannalta aktiivista tekemistä. Siinä painottuu tämmöinen ongelmalähtöinen lähestymistapa, voi olla hyvinkin projektiluontoista, yhteistoiminnallista. Aktiivista, ennen kaikkea aktiivista, eli aktiivisuus lähtee opiskelijasta. Ja sitten siihen aktiivisuuteen liittyy myös tuo tiedon rakentuminen, eli se ajatus siitä, että se opiskelija aktiivisena toimijana rakentaa sen tietonsa itse, mitä hän niinku tavallaan lähtee etsimään, että sitä ei anneta niinku valmiiksi pureskeltuna. Että tässä on nyt tämä maapallo ja sinun pitää tietää nämä asiat siitä vaan. Ja meillä on myös aika vahva luottamus siihen, että opiskelija pystyy konstruoimaan sen tiedon itse. Mutta se on toiminut kyllä hyvin. Vaikka se voi tuntua niinku monesta tämmöisestä perinteiseen kouluopetukseen tottuneesta vieraalta ajatukselta. Mutta se vaan vaatii sit paljon siitä ohjaustyöltä, että joo, tavallaan varsinkin semmoiseen perinteiseen koulutyöhön tottunut ihminen, kun tulee ilmiöön mukaan, niin
hän odottaa, että hänelle kerrotaan, mitä pitää tehdä ja missä ollaan, mihinkin aikaan ja kenen kanssa toimitaan ja mistä sitä tietoa etsitään, niin sit se voi olla aika paljon vaatia semmoista poisoppimista myös siltä opiskelijalta tai olisi sitten lukio-opiskelija tai joku muu, joka siihen tulee siihen ilmiön mukaan. Niin. Se voi olla kivuliaskin prosessi siihen ilmiön mukaan lähteminen, että onko tämä tällaista, mutta sitten usein kun opiskelijat pääsee siihen sisälle, niin ne jää siihen koukkuun ja tulee ilmiöihin uudelleen ja uudelleen. Eli ne oppii erilaisen lähestymistavan siihen, niihin oppiainesisältöihin. Eli meillä tosiaan on myös OPSI vahvasti tässä mukana. Eli meillä ei opiskella ihan mitä tahansa, vaan meillä opiskellaan oppiainesisältöjä, mutta se tulee vähän erityyppisessä paketissa ja erityyppisillä menetelmillä. Ja sitten tuolta löytyy myös sanoina vertaistuki ja avoimuus. Avoimuus tarkoittaa sitä, että meidän ilmiötoiminta on täysin avointa, koska se on avoimessa verkkoympäristössä. Eli siellä on keskustelut kaikkien nähtävillä ja myös työskentelyprosessit on yleensä semmoisia, että niitä niin kuin hyvin julkisesti siellä käsitellään. Ja sitten ehkä tuohon liittyy myös uskomus siihen tiedon avoimuuteen, että tavallaan että se tieto ei ole harvojen käsissä, vaan se on, että rakennetaan se yhdessä ja jaetaan se yhdessä kaikille sellaisena kuin se on, että sitä kyllä ei pimitetä. Ja saadaan sitä vertaistukea nimenomaan sinne tiedon jakamisessa ja tiedon käsittelyssä, eli opiskelijat, ne saattaa tehdä, joskus ovat tehneet yhteisiä töitä, että toimineet pareittain. Sitten on myös mahdollista tehdä vähän samantyyppisestä aiheesta niin, että siinä on tavallaan sellaista niin kuin konsultaatiota koko ajan, että sinä teet tosta ja minä teen tästä, mutta ne risteävät näillä alueilla ja voidaan keskustella siitä. Mutta sitten toisaalta on myös, että vaikka joku tekisi ilmiötuotostaan täysin poikkeavasta aiheesta, niin silti jollakin voi olla joku hyvä idea, jonka se heittää sitten täällä meidän oppimisympäristössä siihen ja siitä lähteekin joku hieno ajatus. Eli siinä saa semmoista vertaistukea ja vertaispalautetta. Vasta. Joo. No niin. Eli sellaiselle, jolle ilmiöpohjainen oppiminen on uusi asia, niin on varmaan yksinkertaisinta selittää se näin. Eli meillä on jonkinlainen kattokäsite, jonkinlainen teema, ilmiö, ja opiskelijat lähtevät tutkimaan ihan periaatteessa mitä haluavat sen kattoteeman alla. Tässä on esimerkkejä sitten näistä muutaman viime vuoden aikana olleista ilmiöistä. Joo, eli vaikka tavallaan ajatus on siinä, että opiskelija voi tulla jonkun tietyn asian kanssa sillä tavalla, että hänellä on vapaat kädet sen aiheen ja asian käsittelyyn, niin on jonkinlainen kuitenkin, niin kuin sanoit, niin se tavallaan hahmotelma siitä, että mitä aihetta nyt käsitellään. Ja se itse asiassa se opiskelija voi esimerkiksi sen maapallon kanssa tulla jokaiseenkin vaikka näistä ilmiöistä mukaan, että sitten hän vaan tavallaan pyrkii löytämään niin, sen näkökulman, joka sopii ilmiön teemaan. Niin, että okei, tässä voi joku tietysti kysyä, että eikö se sama asia sitten päde myös normaalissa kouluopetuksessa, että hän tulee myös jokaiselle kurssille sen sama asian kanssa, mutta siinä se suunta on ehkä vähän eri, että siinä niin kuin tavallaan se OPS kuitenkin ohjaa sen, millä tavalla sä yhden kurssin aikana käsittelet, kun nyt sä voit yhdistellä semmoisia asioita, mitkä ei tavallaan normaali-OPSin puitteissa ole mahdollisia. Että sä tutkit jotain ilmiöä tavallaan vaikka yhtä aikaa äidinkielen, biologian, matikan ja vaikka englannin näkökulmasta. Mm. Että sitä ei tavallaan sen perinteinen kouluopetus. Katsotaan vähän tuossa hetken päästä niitä erilaisia tuotoksia, mitä on tehty, niin sit näkee sitä, että tässä on yksi esimerkki siitä, miten tämä ilmiö ajallisesti jäsentyy. Eli tässä on nyt esimerkkinä matkailun tulevaisuusilmiö, joka meillä oli viime keväänä. Eli se on jaettu tässä nyt kolmeen vaiheeseen. Tässä on matkakohteen valinta, eli se ilmiön käynnistely, ideointi, reissun päällä, eli itsenäinen työskentely ja matkakuvien katselu, eli purkuvaihe. Tuosta voisi varmaan tuosta matkakohteen valintavaiheesta ainakin kertoa enemmän. Tässä näkyy, meillä on viime ilmiössä ollut aika pitkälle se semmoinen ongelmalähtöisen oppimisen rakenne. Eli matkakohteen valinta on tässä se vaihe, missä lähdetään ideoimaan. Kaikki on tavallaan avointa ja vapaata. Ja työskentely on semmoista ideariihityyppistä, että heitellään vaan ideoita siitä aiheesta, katsotaan mihin päin voisi lähteä. Ja sitten pikkuhiljaa aletaan tulla niin kuin tavallaan jokainen
ilmiötoimija tulee kohti sitä omaa juttua, että mikä se olisi se oma mielenkiinnon kohde. Ja sitten lähdetään työstämään ja sitten päädytään lopulta sinne, kun se tavallaan se oma tuotos on valmis ja se puretaan ja arvioidaan, mutta toisaalta siihen ei liity se, että se, tavallaan se prosessi katkeisi siihen, kun se arviointi on tehty, vaan se, että se tuotos jää sille opiskelijalle ja se mielenkiinto jää sille opiskelijalle, että se tavallaan pyrkimys olisi semmoiseen oppimiseen, että se ei, että ne ilmiötkään ei kurssittu niin selkeästi tavallaan, että se ei ne ei olisi niin aikaan sidottuja. Niin, että se niin. Ei katkea se tavallaan se oppiminen sen yhden asian tiimoilta, kun se ilmiö loppuu, mutta me, se tavallaan se vaan se opettajien työ siinä sen opiskelijan kanssa on johonkin aikaan sitten vaan sidottu. Mutta ongelmalähtöinen oppiminen tai ongelmaperusteinen oppiminen ei ole ainut malli, niin kuin, millä ilmiöpohjaisuutta voi lähteä. Se on ehkä se yleisin. Niin, niin, sitä on nyt vaan hyödynnetty, mutta että esimerkkinä voi kokeilla vaikka ihan sitä, että otetaan joku projekti ja annetaan oppijoille vapaat kädet. Esimerkiksi Itämeri taisi silloin aikanaan olla semmoinen, että oppijoilla oli varsinainen ilmiöprojekti. Kyllä. Täysin vapaat kädet siihen, että he rakenti sen tavallaan alusta asti. Lähdessä Itämeri. Niin, sen oppimisen. Joo, eli tuosta matkakohteen valinnasta vielä sen verran, että täysin ilmassa nämä opiskelijat ei joudu leijumaan. Eli meillä on etukäteen suunniteltu jonkin verran tämmöisiä herätteitä. Eli tämä alkaa semmoisella, meillä on yleensä aina esimerkiksi kuvaa, tekstiä, videoita, jotain semmoista etukäteen vähän mietitty sen teeman alta. Ja joskus opiskelijat tarttuvat niihin, mutta yleensä he lähtevät kehittelemään niistä omiaan. Eli niitä ensimmäisiä ideoita sitten niistä omista kiinnostuksen kohteista ja ilmiötuotteista niin voi löytää ihan näistä meidän heräteketjuista. Siellä syntyy näitä ensimmäisiä ajatuksia. Se on niin kuin semmoista aktivointia ja tavallaan siihen aiheeseen sisään ajamista. Sitten sen lisäksi meillä on myös tapaamisia AC:ssa. Meillä on ilmiön aloituskeskustelu siellä ja sitten meillä on kaikenlaisia tämmöisiä ohjauskeskusteluja, eli tämmöisiä kyselytunteja, jolloin voi kysyä apua pedagogilta ja vetäjältä. Ja siellä on myös ehkä asiantuntijoita paikalla, eli siihen omaan tuotokseen voi siitä saada apuja. Ja sitten meillä on nyt ensi viikolla tulossa tämmöinen väliaikajuttu, koska meillä on työskentelyvaihe päällä tämmöinen väliaikakeskustelu, eli missä mennään. Ja sitten on aina purku myös aseessa. Eli keskustellaan sitten siitä, että minkälaisia tuotoksia on syntynyt ja minkälaista niitä oli tehdä. Joo. Ja tosiaan, niin kuin Milla sanoi, niin jonkinlainen tausta ollaan hahmotettu sinne. Et ne voi olla oppimispolkuja tai jotain näkökulmia, mitä me ollaan ennalta mietitty ja joita sitten lähdetään ideoimaan. Mutta siinä on tietysti se, että sit pitää olla kauhean kriittinen myös itseä kohtaan siinä, ettei tavallaan tuputa. Niin kuin se vetäjän ja pedagogin ennakkosuunnitelma tavallaan sitten rakenna sitä ilmiöä sellaiseksi, kun on ajateltu. Eli silloinkinhan se lähtee siitä vetäjästä ja pedagogista se, että tavallaan se oppiminen, että jaksettaisiin pitää avoimena se tilanne sille oppijan ja muistaa se herkkyys tavallaan sille oppijan mielenkiinnon kohteelle. Täytyy myös muistaa, että asiantuntijoiden valinnalla on myös tässä merkitystä, niin. Eli minkä tyyppisiä asiantuntijoita valitaan sinne esimerkiksi pitämään luentoja tai keskusteluttamaan siellä kurssilla. No niin, eli päästään esimerkkeihin siitä, että mitä tässä nyt sitten syntyy. Eli nyt kun ollaan tässä puhuttu taas opettajina pitkään, niin katsotaan vähän mitä ne oppilaat on meillä tehnyt ja ne ilmiön osallistujat. Tässä on nyt kaksi esimerkkiä, joista toinen on tämmöinen perinteinen kirjallinen esitelmä, eli työssä koulussa liittyy tulevaisuuden työ ilmiöön. Ja sitten toinen on käsitöitä, eli aikaa ja energian opiskelija teki tämmöisen niin kuin luonnonsuojelun tai ekologian näkökulmasta kierrätysmateriaaleista, kodin tekstiileitä, joilla sisusti sitten kotiaan. On peli käsin, eli siellä oli myös tämä energian hyötykäyttöä hän käytti. Kyllä. Hän ei tosiaan käyttänyt ompelukonetta näihin laisinkaan. Et tästä käsityöilmiöstä ei tullut muihin kuin käsityökurssiin, mutta sitä olisi periaatteessa, opiskelija ei halunnut nyt sitä laajentaa, mutta laajentaa esimerkiksi luonnonsuojelua kestävää kehitystä käsitteleviin teemoihin. No sitten tässä on vuoden takaisesta ilmiöstä kaupunkien rytmit. Tällainen neulegraffiti, joka on lontoolaisen puhelinkopin ikkunassa. Eli opiskelija lähti ottamaan selvää neulegraffiteista. Ja kun hän sitten netin kautta piti yhteyttä ulkomaalaisiin neulegraffitien tekijöihin,
englanniksi, niin hän saisi tästä käsityökurssisuoritusten lisäksi myös englannin kurssisuorituksia. Eli kaksi oppiainetta toteutui tässä. Hän on vienyt meidän nettilukion oppimisympäristön muikun, kultakalan näköisen muikun, sinne Lontooseen ihmisten ihmeteltäväksi. Tiedä sitten, onko vielä paikalla, tai siis onko enää tuossa puhelinkopin seinässä tuo tuskinpa, mutta niin. Joo. Ja sitten toinen tämmöinen askarteluprojekti, eli tämä liittyy aikoina energiaan. Eli opiskelija lähti selvittämään, että miten rakennetaan itse vanhoista noista juomatölkeistä aurinkopaneeli, jolla pystyy lämmittämään, olikohan se asunnon vai kesämökin, kaikin käyttöveden. Taisi olla kesämökki, mutta joo. En muista tarkkaan. Eli myös kierrätysmateriaaleista. Joo, hän ei itse rakentanut tuota itse aurinkopaneelia, vaan hänen ystävänsä rakenti ja hän tavallaan raportoi sen työskentelyä ja otti selvää siitä, että minkälaiset, mitä materiaaleja, miten se toimii esim. Pilvisellä säällä, onko se riittävän tehokas tämmöiseen, kun siinä on alumiinitölkkiä sisällä. Ja siinä oli ajatuksena ainakin fysiikan suorituksia, siis tietysti energiaan liittyen, lämpöenergian säteilyyn. Ja sit, nyt en muista kyllä tarkkaan mitä muita osasuorituksia, mutta se oli myös tämmöinen niin kuin kestävään kehitykseen liittyvä teema. No sitten meidän opiskelijat on myös ottanut uusia välineitä käyttöön. Eli se on ollut koko ajan tässä ilmiöopiskelussa ideana, että sen lisäksi, että syntyy tämmöisiä perinteisiä esitelmiä ja semmoisia niin kuin kirjallisia töitä, niin pyrittäisiin siihen, että opiskelijoita kannustetaan löytämään uusia välineitä, joiden käyttöä opetella. Ja ne voi olla tällaisia verkkovälineitä tai muita, mutta että joka tapauksessa uusia teknisiä välineitä, joiden avulla opetellaan uusia taitoja. Ja tässä on nyt esimerkkinä opiskelijan fanittaminen ja kiusaaminen ilmiöön tehty Digital Storytelling-video kolmikolla Pärnuussa. Siinä on... Voiko ton videon? Ei sitä varmaan tässä... Sitä videoa... Katsotaan. Siinä on se linkki. Niin, tuossa on nyt siis kuvakaappauksia sitä videosta. He siis olivat Pärnussa pyöräilemässä. Videoi siellä ja sitten teki siihen sen kerronnallisen osuuden, eli siinä tuli tämä toisaalta sen DST:n tavallaan siihen tutustuminen ja sitten myös tietoteknistä osaamista videon tekemisestä. Että hän on Pärnufani. Ja toinen esimerkki on sitten harvoja suullisia esityksiä, mitä on, että AC:ssa totta kai myös opiskelijat pääsisivät suullisesti esittelemään niitä töitä, mutta se on tietysti monelle kynnys lähtee, varsinkin yksin, jos sen työn on tehnyt yksin, niin lähtee netin kautta sitä esittämään. Yksi rohkea opiskelija tämän teki viime syksynä nälkä- ja jano-ilmiössä. Eli kansanterveystyö tutkimus ravinnon vaikutuksesta terveyteen oli kansilehti ja nyt tässä on sitten koottuna sieltä niiltä dioilta, mitkä tämä opiskelija teki, niin joitakin pätkiä vaan siitä niin kuin havainnollistamaan, että siinä oli diaesitys ja sit, mihin pohjautui sit se suullinen esitys. Ja väline oli SlideShare. Hän opiskeli sen, miten sinne viedään sitten nämä diat. Ja ne diat itse asiassa löytyy sieltä edelleen. Linkit on täällä näkyvillä. Joo, eli meillä on nyt kerättynä tähän sitaatteja opiskelijoilta, koska halusimme päästää opiskelijoita ääneen. Meillä on myöhemmin opiskelija oikeastikin äänessä, mutta tässä on nyt sitten kerätty kommentteja opiskelijoilta. He kertovat siitä, että minkälaista tämä ilmiötyöskentely on ollut. Tässä on kommentteja sen työskentelyprosessin varrelta ja sitten on kommentteja ilmiöopiskelusta ylipäänsä. Ja sitten semmoisia hyviä, tai sillä tavalla, että minkälaisia huomioita voi tavallaan aiheisiin liittyen tai siihen tavallaan ilmiön aiheeseen liittyen tulla. Esimerkiksi tämä taitaa olla toisesta todellisuudesta, tämä voimmeko uskoa konnun olemassaoloon, kuten kyllä, Jumalan ja Allahin olemassaoloon. Kyllä. Ei osannut itse edes esittää tämmöistä kysymystä, mutta opiskelijoilta tulee yleensä sellaista, mitä me ei ennalta ole osattukaan silleen tavallaan suunnitella. Ja se on hienoa. Niin. Mitä enemmän koska silloin se pysyy siellä niin kuin sen oppijan tasolla se prosessi.
On mietitty tutkimusta modernista suomalaista yliluonnollisia aineksia sisältävistä kirjoista, vaalimainoksien tutkimista. Vaalimainokset oli hyvinvointivaltio-ilmiössä, jossa oli kansalaisvaikuttamisen teema myös. Ja silloin taisi olla just nimenomaan Silloin oli eduskuntavaalit. Piratismiin liittyy tuo taiteilijuus ja käsityöläisyys ja niiden tekijäoikeudet. Sitten olisiko kaupunkien rytmeihin ollut toi opiskelija. Oli printannut tuotoksensa ja vienyt sen konkreettisesti kaupunkisuunnitteluvirastoon nähtäväksi. Hän esitti siellä visionsa, jonka hän oli muotoillut tässä ilmiön aikana, että miten Espoon kaupunkisuunnittelua voitaisiin parantaa. Et ei voi ainakaan moittia siitä, etteikö tämä... Etteikö aktiivisuutta niin löytyisi. Et hienoa, että sen on uskaltanut sinne viedä. Sitten vähän siitä itse työskentelystä. On sekä positiivisia että negatiivisia kokemuksia, mikä on hyvä, koska ei, yksi tapa ei voi miellyttää kaikkea. Ja nimenomaan negatiiviset kokemukset myös vievät tätä eteenpäin, että tätä ei pystytä kehittämään ilman niitä, jos kaikki on vain aina onnistunut. Ensimmäisessä tulee ehkä se prosessi sillä tavalla kivasti esiin, että ensin jutellaan, oli se sitten mese tai mikä tahansa. Tässä sitten oli kyseessä parityön tekeminen, eli kaksi ennestään tuntematonta opiskelijaa ryhtyy yhtäkkiä tekemään yhdessä työtä. Sitten tutkitaan, kirjoitetaan, jutellaan. Luultavasti on palattu vielä tämän jälkeen sinne kirjoitettuun, vaikka se ei tässä nyt näkään. Mutta... Ja Google-dokumentti ollut käytössä, eli ovat yhtä aikaa kirjoittaneet sitten tähän Google-dokumenttiin eri puolilla Suomea ja tehneet yhdessä sitä työtä. Et se on yksi niistä sosiaalisen median työkaluista, mikä tavallaan auttaa myös sitä yhdessä tekemistä, vaikka ei fyysisesti olla samassa paikassa. Niin. Käytössä myös meillä tällä hetkellä ilmiöihin kytkeytyvällä luovan kirjoittamisen verkkokurssilla. Se on tärkein väline tällä kurssilla. No, sitten on meidän oppimisympäristöstä, voi olla myös sekametelisoppa. Monelle varmaan alussa ehkä onkin, kun tulee uuteen ympäristöön, niin ei tunne tapoja. Vähän sama kuin menee uutena vaikka Facebookiin tai johonkin muualle, niin tuntuuhan se sekaavalta, kun sä aloitat opettelemaan uutta sosiaalisen median ympäristöä. Kurssisuorituksia on tullut mukavasti. Eli osia myös pakollisista kursseista. Eli tämä on yksi tapa suorittaa myös lukion pakollisia kursseja. Ei välttämättä kokonaisia, mutta osasuorituksia on myös mahdollista suorittaa kokonaisia kursseja ilmiöissä. Mutta ainakin näitä kurssien osia sekä pakollisilta että syventäviltä kursseilta on tehty. Et kun kuitenkin käsitellään ihan samoja sisältöjä kuin siellä OPSin mukaisissa kursseissa, niin sitten miksei se opiskelija tavallaan eri menetelmää käyttäen, kun on oppinut ne samat asiat. Ja sitten siellä on vielä huomautus siitä, että se toisaalta myös avartaa niin kuin omaa maailmaa, mutta myös maailman katsomusta, että ihan tämmöisenä niin kuin itsen kehittämisen välineenä voi toimia, kun saa tehdä jotain muutakin kuin pelkkää perinteistä lukemisoppimista. Sitten eräs opiskelija toteaa täällä, että on jännä juttu, miten tuotoksen idea muuttuu matkan varrella, mitä enemmän kerää infoa aiheesta, sitä enemmän löytyy mahdollisuuksia. Eli näin siinä todellakin matkan varrella käy. Sitten on ehkä vetäjien pedagogin tehtävä puuttua hieman siihen, että jos se alkaa paisua niin sanotusti yli äyräiden. Eli sen verran siinä täytyy totta kai olla ohjausta mukana, että voi ajatella, että vain taivas on rajana, mutta taivaalla on tässä jokin raja. Niin. Toisaalta sama pätee kaikkeen tutkimustyöhön, että sellaiset, jotka on lähtenyt vaikka jotain omaa tutkielmaa laatimaan tai rakentelemaan, niin tietää sen, että joka suuntaan voi lähteä tavallaan sörkkimään, mutta sitten on vaan päätettävä, että mihin niin kuin hiljalleen se sitten siitä kirkastuu, että mikä se on se sen hetkinen, mitä sitten tekee. Sitten siellä on myös negatiivinen kommentti. Omasta mielestäni ilmiöopiskelua vaikeuttaa liiallinen valinnanvapaus ja selkeiden ohjeiden puuttuminen. Tuo liiallinen valinnanvapaus voi olla ongelma opiskelijalle, joka on esimerkiksi tottunut hyvinkin tämmöiseen perinteiseen koulumaiseen opiskeluun. Eli se vaatii tosiaan sitä poisoppimista siitä semmoisesta perinteisestä mallista opettajalta oppilaalle. Ja paljon ohjausta tietysti ja semmoista niin kuin tietyn tyyppistä ohjausta, että se ei ole vaan sitä, että sit osoitetaan taas, niin kuin, että se ohjaus ei ole sitä, että sit se pedagogi tekee, että se osoittelee, niin, että tuota ja tuota ja tuota, vaan niin kuin, että sit se on ehdottelua. Ohjaus on ehdottelua.
Mutta ohjaus saa olla kyllä usein varsin aktiivista myös. Et se ei ole vain joku satunnainen kommentti, vaan se on, että ohjaaja on myös siinä prosessissa mukana. Ja ohjaajina toimii meillä myös aineenopettajat. Joo, sitten siellä on luomumatkailua mietitty. Ja tuossa tulee esiin se, että se on tehty sitten myös englanniksi. Uudenlaista perspektiiviä opiskeluun. Tämä on tavallaan ehkä toimii parina tuolla, että liiallinen valinnanvapaus, niin sitten toinen kokee sen ehkä alusta asti enemmän positiivisena. Mm. Tai siis tavallaan, että löytää siitä sen mahdollisuuden tehdä asioita toisella tavalla. Mm. Ja mun mielestä toi viimeinen kommentti on ehkä jollain tavalla kruunaa. Tämä on siis opiskelijan kirjoittama, että oppimisvaara on olemassa, kun siellä ilmiössä toimii. Että se ei ole ihan vaan semmoista. Siitä aiheesta on kovasti innostuu, niin siinä voi vahingossa oppiakin siitä jotakin. Että semmoista tavoitteetonta sinne tänne syrkkimistä. No mitä opitaan? Tulee vaan taas vähän tätä ohjaaja- ja pedagogin näkökulmaa, mutta se, että ajatus on nimenomaan se, että ei opita taaskaan pelkästään niitä OPS-aineita, vaan se, että kun oppija tekee ja toimii aktiivisesti itse, niin se, että opittaisiin myös uusia taitoja. Ja sitten ne yhdistyisi jollain tavalla luontevasti toisiinsa. Että et ei tarkoita sitä, että matematiikkaa pitää lähteä opiskelemaan neulomisen kautta, mikä ei estä sitä, mutta niin kun tavallaan taas pidetään se oppijan mielenkiinto ja sitten se, että se jollain tavalla luontevasti istuu se taitojen oppiminen siihen koko prosessiin, että se ei ole myöskään mikään itse tarkoitus, että jokaiselle ilmiöoppijalle pyritään opettamaan jotain tiettyjä taitoja, jotka me olemme ennalta niin kuin määrittäneet. Ja ilmiöissä voi opiskella myös niin, että ei tavoittele edes kurssisuorituksia millekään lukion pakollisille kursseille. Eli ilmiökurssisuorituksen saa osallistuttuaan keskusteluihin ja tehtyään sen tuotoksen, mutta että meillä on sellaisia opiskelijoita, jotka eivät edes tavoittele arvosanoja tai kurssisuorituksia tai muuta, vaan heille on tärkeintä se oppimisen ilo, joka siihen liittyy. Ja tuotos syntyy siitä huolimatta ja se voi olla hyvin antoisaa se opiskelu, että siinä on just tämmöinen elämänikäisen oppimisen ajatus. Meillähän on aikuislukio, että meillä on hyvinkin laajasta ikähaarukasta opiskelijoita. Mutta sitten pidetään myös OPSi mielessä, että nettilukilaisella on mahdollista saada näitä kurssisuorituksia. Et ehkä tämmöisellä, joka tekee niinku omaksi iloksi sitä, niin sitten se taitopuoli ehkä saattaa korostua enemmän, mutta sitten sitä tietoa oppii sen niinku motivoituneen ja kivan tekemisen kautta. Kyllä. Huomaamattaan. No sitten vähän sosiaalisen median työkaluista. Jotka ovat käytössä. Meillä on tosiaan toi Ning, on ihan pohjana ilmiöopiskelulle. Meillä on siellä ilmiöpohjaisuus.ning.com. Annamme vielä osoitteen. Tai Pauliina voi sen laittaa chattiin. Hyvä, loistava. Eli se on meillä semmoinen kotipaikka. Se on meidän ilmiöiden koti. Eli siellä nämä ryhmät on näitä ilmiökurssiryhmiä ja siellä tapahtuu sitten tämä keskustelu ja suuri osa ohjauksesta. Sitten paljon tehdään totta kai myös ohjausta esimerkiksi sähköpostitse tai Skypeissä tai puhelimitsekin. Siellä se on kaikkein nähtävillä, että se on avoin ympäristö. Mutta että mahdollisuuksia on monia, että ei tavallaan se ilmiöpohjainen oppiminen ei ainakaan kaadu siihen, että meillä ei olisi erilaisia välineitä verkossa siihen työskentelyyn. Että me voidaan tuottaa tekstiä yhdessä, me voidaan keskustella verkossa yhdessä, jakaa videoa, kuvaa, ääntä. Et tietysti ainut vaan se, että muistaa sitten ilmiön osallistuville sanoa siitä, että toimitaan avoimessa ympäristössä, että se tietysti joillekuille ihmisille, tai se pitää mielessä, että mitä sitten voi jakaa tavallaan, kun muuten esimerkiksi meidän lukio-opiskelijat toimii suljetussa ympäristössä ja keskustelut käydään siinä niin kuin suljetuissa ympäristöissä, niin varsinkin se, niille opiskelijoille se voi olla. Sekin voi olla, että kun siinä ollaan innostuneena tekemässä yhdessä ja ryhmäydytään ja tullaan kavereiksi, niin ei muisteta aina, että muutkin kuin ne kurssikaverit, ilmiökaverit lukee näitä keskusteluja. Mutta että just sen, mitä on hyvä ja huono asia. Niin, mutta just se, mitä aikaisemmin puhuttiin, niin se, että tiedon pitäisi olla avointa ja sitä pitäisi pystyä rakentamaan yhdessä, niin sen takia ollaan haluttu pitää se oppimisympäristö myös avoimena. Ja monet lista näistä välineistä on muuten ollut käytössä meillä. Joo, että lista ei ole mitenkään kattava, mutta esimerkkejä vaan siitä, mitä kaikkea on olemassa. Kysymys. Juuri tässä, niin kuin vaikka esimerkiksi joku luennon
Joo, siis voi tehdä näitä upotuksia, videoupotuksia esimerkiksi YouTubesta. Joo. Joo, eli kysyi, että voiko YouTubesta. Ei ollut mikkiä siellä, niin tehdä upotuksia aivan. Ningiin. Joo, kyllä, pystyy siis. Joo. Joo, no sitten tämä lukuvuosi ihan nopeasti vaan tässä, että tiedätte mitä on tulossa. Eli tänä lukuvuonna kattoteemana on hyvä elämä. Ja tavallaan kaikki tämän vuoden ilmiöt jollain tavalla sitten, tai niin kuin rakentuu sen kattoteeman alle, jos voi sanoa, että rakentuu ylhäältä alaspäin, mutta... Niin, nivoutuvat myös pajoihin. Niin. Eli meillä on, niin kuin, pyritään siihen, että meillä on tämmöinen Otavan opiston toiminta, joka, jossa on erilaisia osa-alueita, eli ilmiöillä ja pajoilla on yhteisiä asioita, kuten esimerkiksi tänään hyvä esimerkki oli tämä kirjailijavieras. Eli hän oli tosiaan yhteinen vieras sekä tässä toinen todellisuusilmiössä ja sitten tällä meidän luovan kirjoittamisen verkkokurssilla ja sitten hän oli myös pajavieraana. Eli tässä saatiin hyvin monta kärpästä lyötyä nyt yhdellä iskulla. Niin, ettei tosiaan ole ajatus, että ilmiö toimii jossain omana tämmöisenä kuppikuntana, vaan se, että se nivoutuisi siihen oikeaan elämään jotenkin soljuvammin kuin perus semmoinen pohjainen luokkaopetus, rikotaan niitä koulun, tavallaan myös koulun fyysisiä rajoja. Ja seinät kaatuvat. Mutta joo, nyt on tosiaan käynnissä toinen todellisuus. Sitten jatketaan siitä, nyt syyskuussa onnellisuus alkaa, sitten tulee suomalaisuudet, valta, aikamatka ja viimeisenä keväällä on norppa. Tämä on vaan tämmöisenä yleiskatsauksena. Mitä on tulossa? Tähän vuoteen. Muutama sana sitten tästä meneillään olevasta ilmiöstä. Toinen todellisuus, joka siis kestää vielä pari viikkoa. Me voitaisiin kyllä itse asiassa, tämä on siis meidän se malli, millä me lähdettiin, mikä meidän näkemys oli toisesta todellisuudesta. Eli tämä on meidän suunnittelema. Tämä on tavallaan se etukäteen tehty. Joo. Ideointimallinnus, mutta tämä ei ollut sitten se, minkä syötettiin opiskelijoille, vaan he lähtivät tästä hyvin vapaasti liikkeelle. Eli kuvan ajatus on vaan nyt jollain tavalla hahmottaa sitä, että mihin kaikkiin suuntiin opiskelija voi siinä lähteä siinä ilmiössä liikkeelle. Ja se suunta voi olla joku ihan mikä tahansa muu, mikä tuolla on. Siinä joku 6 oksaa ja harvassa puussa on vaan 6 oksaa, että kyllä siellä yleensä riittää sitä temmellyskenttää laajemmaltikin, kun lehtiäkin on aika niukanlaisesti. Suurissa oksissa on sitten pienempiä oksia ja niin edelleen. Meillä oli tässä tämmöinen idea, että keltit uskoivat, että ihmiskunnan kaikki viisaus asuu elävissä puissa. Sen takia oli niin suuri katastrofi, että roomalaisvallattajat kaatoivat druidien pyhät lehdot. Ja tässä meillä on tammipuu, koska kaikkein pyhin puu oli tammi. Ja toivottavasti se viisaus kasvaa nyt siellä myös, siellä, kun toimii niissä ilmiöissä. Mutta me ei varmaan tästä ilmiöstä ehkä, meidän tarvitse tän enempää kertoa, koska meillä on opiskelija, joka pääsee sitten kertomaan siitä, mikä hänen oma kokemus on ollut nimenomaan tässä toinen todellisuusilmiössä. Kyllä. Eli päästetään nyt sitten seuraavaksi ääneen Susanna Puhakka, joka kertoo kokemuksistaan ilmiöopiskelijana ja myös tästä tällä hetkellä tuloillaan olevasta ilmiötuotoksestaan. Onko Susanna kuulolla? Joo, hei, kuuluuko teille? Joo, hyvin kuuluu. Odotetaan, että saadaan... Kuuluuko? Hyvin kuuluu. Onko tässä äänessä ongelmia? Kuuluuko Susanna? Joo, hieman pätkii, mitä te siellä sanotte, mutta muuten ihan ok. Joo, meille päin kuuluu ihan hyvin, eli ole hyvä. Joo, eli mä olen tekemässä ilmiötuotosta kaunokirjallisuuden vaikutuksesta hyvinvointiin ja 2 osasta, kyselytutkimuksesta ja vastausten analysoimisesta. Ja tämän kyselyn mä olen toteuttanut Google Docsin kyselyä varten, olen luonut WordPressin blogin. Ja sitä blogia mä tuun käyttämään opiskelussani myös tutkimuksen jälkeen. Ennen kuin mä osallistuin luovan kirjoittamisen verkkokurssille ja sitä kautta tähän toinen todellisuusilmiön,
niin mä en tiennyt ilmiöpohjaisesta oppimisesta oikeastaan mitään. Mä olin kyllä usein ihmetellyt, että mitä ne ilmiökurssit on, ja mä kuvittelin, että ne on jotenkin monimutkaisia tai vaikeita. Kuitenkin kun mä osallistuin toinen todellisuus ilmiöön, niin mä huomasin, ettei siellä ilmiökurssilla oleminen ole sen vaikeampaa tai monimutkaisempaa kuin peruskurssillakaan oleminen, ainakaan mun mielestä. Että musta niin kuin ehdottomia plussia ilmiöpohjaisessa oppimisessa on ollut sosiaalisuus. Opiskelu on huomattavasti sosiaalisempaa kuin peruskursseilla. Sitten tietynlainen vapaus. Erityisesti ilmiötuotoksen tekemisessä on ollut kiva, ettei ole sidoksissa yhteen ainoan oppiaineeseen, vaan siinä tuotoksessa voi käsitellä tosiaan aihetta monen eri oppiaineen näkökulmasta. Esimerkiksi mun omassa ilmiötuotoksessani, niin siinä tulee olla sekä psykologian, äidinkielen, terveystiedon ja mahdollisesti vielä matematiikan opintoja. Äidinkielestä mun tutkijamaan kuuluu AI5-kurssin tehtävä, kirjallisuusessee tai kirjallisuutta käsittelevä tutkielma, ja psykologia tulee mukaan muun muassa silloin, kun pohdin kirjallisuutta terapian näkökulmasta. Ja myös innostava oppimisympäristö kuuluu ilmiöpohjaisen oppimisen positiivisiin puoliin. Eli mun mielestä Ningissä opiskelu on ollut motivoivaa, ja se on lisännyt tosi paljon mun opiskelun sosiaalisuutta. Täällä on mun mielestä helppo olla yhteydessä toisiin opiskelijoihin sekä opettajiin, ja on myös kiva, että näkee myös muiden opiskelijoiden töitä. Ja sitten vielä yksi sellainen tärkeä ja välillä jopa haastava asia ilmiöpohjaisessa opiskelussa on ollut mun mielestä uusien opiskelutapojen oppiminen. Eli itse olen oppinut käyttää muun muassa Google Docsin työkaluja. Google Docsistaan löytyy yllättävän paljon kaikkea hyödyllistä. Siellä voi luoda esimerkiksi dokumentteja, esityksiä, kyselyjä ja ilmeisesti myös jonkinlaisia piirroksia. Mutta tässä uusien työkalujen opettelemisessa on ollut mun mielestä kuitenkin omat haasteensa. Esimerkiksi itsellä tuo kyselyn luominen Google Docsin työkalulla ei ollut vielä niin kovin vaikeaa, mutta sitten se vastausten analysointi on tuntunut jo huomattavasti haastavammalta. Sieltä kuitenkin löytyi sellainen ominaisuus, joka helpottaa sitä vastausten analysointia. Ja sen lisäksi mä ajattelin vielä, että mä voisin hyödyntää aiemmin ATK-kurssilla oppimiani taitoja, muun muassa kaavioiden luomista Excelillä, ja mahdollisesti sitten tehdä sillä Excelillä jonkinnäköisiä kaavioita siihen mun ilmiötuotokseen. Sitten ilmiössä toimiminen on ollut mun mielestä siis hyvin piristävä kokemus peruskursseihin verrattuna. Ja täällä on tosiaan on kokenut, että oppimisessa on enemmän mahdollisuuksia, etenkin just sitä ilmiötuotosta tehdessä. Tuotoksen aiheen voi itse päättää ja sen perusteella sitten katsotaan, että mihin oppiaineisiin se ilmiötuotos sopii. Et ainakin mulle niin ilmiössä toimiminen on ollut kaiken kaikkiaan tosi positiivinen kokemus. Kiitoksia. Kiitos Susanna. Susanna. Jää vielä linjoille vähäksi aikaa, jos olisit sinulle kysymyksiä. Joo. Joo, olisiko nyt tässä vaiheessa kysymyksiä tai kommentteja? Eli kysymyksiä voi esittää niin meille kuin Susannallekin tässä vaiheessa. Noin. Joo, mikrofonin pienestä Pauliinalle. Susanna, kiitos. Minusta siis, kun sanoit, että tämä niin ilmipohjainen oppiminen on lisännyt sun sosiaalisuutta tähän opiskeluun, niin osaisitko kertoa siitä vähän enemmän, että mitä se onko sitä tarkoitat sillä? Odotapa Susanna tehdä ja laittaa sinne kuvia ja kirjoittaa tilapäivityksiäkin aika lailla samalla tavalla kuin Facebookissa, niin siellä ehkä niin kuin tulee tutustuttua enemmän sitten niihin opiskelijoihin, mitä peruskursseilla. Että se on ainakin yksi semmoinen, että miten se sosiaalisuus on mulla itselläni lisääntynyt. Ja toinen on näille opettajille ehkä enemmän, että
olettanut, että hän miettinyt, että ilmiöpohjaisuutta enemmän, niin se oikeastaan, kun siellä oli tuo kriittinen kommentti siellä aikaisemmissa slideissa, niin jonkun opiskelijan siitä, että kun ei ole sitä, että on vähän sekavaa ja ei ole niin kuin selkeitä ohjeita, että miten pitää toimia näin, ja sitten siitä, että et tavallaan et tähän rakentuu sen opiskelijan aktiivisuuden varaa. Sitten kun kaikki ei ole tällaisia ja sitten pitäisi opetella pois siitä, niin miten sitä poisoppimista ei tapahdukaan, niin mitä näille ihmisille käy, löytääkö ne itse asiassa, niin kuin häviääkö ne sieltä netistä vaan tai tavallaan teidän jaksoilta, vai mitä niille käy? No siinä on varmaan sellaiset opiskelijat, jotka on enemmän passiivisia ja tottuneet tämmöiseen perinteiseen kouluoppimiseen, niin ensin niitä yritetään mahdollisimman paljon tavallaan kaivaa niitä omia mielenkiinnon kohteita. Ja sitten jos ei hiljalleen lähde se prosessi käyntiin, niin sitten pitää tietysti ohjaajana alkaa, että no, että sä voisit ensin tehdä tuota ja sitten lähde tekemään tuota, että tavallaan sitä prosessia lähtisi ohjaamaan, mutta ei sitä tavallaan sitä niin kuin. Mutta osa on tietysti niitä, että jotka ei sitten, jos ei tule selkeitä ohjeita, niin ne ei välttämättä saa sitä tuotosta. Ne saattaa lähteä sinne työskentelyssä käyntiin, mutta ne ei koskaan saa sitä tavallaan sitä tuotosta valmiiksi, mikä on tietysti harmi, koska työskentely on aloitettu ja sitten se tavallaan on mennyt turhaan. Voivat silti olla ihan arvokkaita keskustelijoita siellä keskusteluissa mukana, mutta jostakin syystä se oma tuotoksen tekeminen ei sitten välttämättä edisty ja se on tosiaan harmi, mutta siinä etenkin alkuvaiheessa, niin jos tuntuu siltä, että opiskelija ei lähde itse aktiivisesti niin kuin etsimään itselleen semmoista omaa aihetta, niin sitten meidän täytyy ehkä vähän osata lukea taitavasti sitä opiskelijaa ja miettiä, että mistä kommentista voisi lähteä eteenpäin. Että se saattaa olla joku yksittäinen heitto jossakin, että hei, että jossakin keskustelussa, että oletteko huomanneet, että asia on näin. No niin, että tässä voisi olla semmoinen. Kiinnostaisiko tämä pidemmälle, ja se usein se lähtee. Ja sitten monesti opiskelijat ottaa myös toisiaan, että jos joku on siellä tavallaan pulassa, niin sitten ne saattaa heittää toisilleen ehdotuksia, että no, et kiinnostaisiko sinua tuommoinen juttu tai tämmöinen juttu, niin sitten sitäkin kautta. Ja musta tuntuu, että se osalle se vertaistuki on ehkä parempi, ja osalle taas kaipaa enemmän sitten myös sitä semmoista tavallaan niin sanotusti auktoriteetin tukea, vaikka pedagogialta ei ole tarkoitus olla tämmöisenä niin kuin hierarkisesti korkeammalle kauhean paljon toivottavasti niin kuin saneilemassa mitään, mutta on totta kai ihmisiä, jotka kaipaa enemmän sitäkin puolta ehkä siihen omaan työskentelyyn. Mä oon kokenut, että me ollaan mentoreita, mä ei olla opettajia, vaan ollaan mentoreita. Se toteutuu semmoinen. Niin. Joo, Kaisalla olisi kysymys. Joo. Kiitos Susanna. Oli kiva kuulla sun kokemuksia ja nyt kun nämä mentorit tuossa äsken oli vielä viimetteeksi äänessä, niin mä olisin sulta kysynyt sitä, että miten sä oot kokenut tämän ohjauksen tuossa. Sä hirveän kivasti kuvasit sitä omaa tekemistä, mutta oliko sulle ihan selkeää heti alusta, että tällaiset ja tällaiset aineet kuuluu nyt ja näin sä lähdet tätä tekemään vai kuinka paljon sä kävit tämmöistä dialogia ohjaajan kanssa? Joo, mulla ei itse asiassa ollut alussa oikeastaan mikään kunnolla selkeää, että aika paljon sain ohjeistusta ja sen avulla sitten niin kun lähdin siinä ilmiötuotoksessa eteenpäin, että kun mä tulin siinä luovan kirjoittamisen verkkokurssille, niin mä en edes tiennyt, että tehdään ilmiötuotoksia, että Aki laittoi mulle sitten viestiä, että olisiko sulla kiinnostusta tehdä erillistä ilmiötuotosta, ja mä sitten rupesin vähän ihmettelemään, että mikähän se on se tämä ilmiötuotos, että mitä siinä pitäisi tehdä, niin sitten mä vaan mietin, että mikähän aihe mua kiinnostaisi, ja sitten mä ajattelin, että mä kiinnostaa kirjallisuus ja hyvinvointi, ja sitten mä laitoin siitä viestiä, ja sitten siitä se sitten lähti se idea eteenpäin, että mutta tosi paljon sain ohjeistusta, ja just no, että mihin mikäkin oppiaine liittyy, niin niitä en sillä itse tiennyt, että ainut mitä osasin arvata oli, että äidinkieleen tämä ainakin saattaa ehkä jollakin tavalla liittyä, mutta muuten mulle sitten kyllä kerrottiin nämä asiat. Joo, kiva kuulla. Kysyisin sulta semmoista vielä tässä lopussa, että niin mikä on seuraava ilmiö, mihin lähdet mukaan, onko jo suunnitellut? En ole suunnitellut, että
Kyllä mä uskon, että mä lähden vielä mukaan erilaisiin ilmiöihin, että nyt kun alkuun päässyt, niin mä luulen, että seuraava kun rupeaa tekemään, niin ei ehkä siinä alussa ihan niin paljon tarvitse sitä ohjeistusta, että kun tietää jo itse, että miten se suurin piirtein voisi mennä, niin kyllä mä aion sellaisen toisen haasteen vielä ottaa sitten. Kiva, kiitoksia. Vieläkö olisi kysymyksiä, kommentteja tai verkossa? Haluaako Milla tai Aki vielä lisätä jotakin? Tai Susanna, haluatko vielä sieltä verkon kautta lisätä tähän loppuun jotain? Eiköhän meidän ole. Kiva oli saada Susanna sut mukaan meidän no, kivin lopuksi. Ehkä sellainen asia, että... Kiva. Puhuva. Joo. Joo, eli semmoinen, olen huomannut, että semmoinen oma-aloitteisuus on ehkä aika hyvä juttu tässä opiskelussa. Että ainakin itsestä tuntuu, että mitä enemmän oma-aloitteisesti niin kun lähtee siinä omassa asiassa eteenpäin, niin ehkä sitä paremmin sitä saakin eteenpäin. Tässä taas tulla villakoiron ydin lopetuksena. Mutta ei mulla ainakaan ole mitään... niin. Joo, että kiitos kun sain olla täällä. Kiitos itsellesi, kiitos, että tulit Susanna meille kertomaan kokemuksiasi. Tämä oli hieno juttu. Kiitoksia Susanna, Milla ja Aki. Aplodit sitten päälle vielä.